OneDriven käyttö tiedostojen jakamiseen työkaverille. Eli hyvin tyypillinen tilanne tällä hetkellä, että joku työkaveri on kotona. Hänellä ei ehkä ole firman konetta. Kaikki dokumentit on jollain y-levyllä tai vastaavalla, mihin hänellä ei ole pääsyä ja pitäisi kiireesti päästä nyt muokkaamaan vaikka jotain tiedostoa. Niin me ollaan otettu tähän tämmöinen meidän demo-ympäristö. Meillä olisi täällä tämmöinen jaettava dokumentti ja miten me saataisiin se sille kaverille. Ja tässä olisi vielä semmoinenkin ajatus, että meidän pitäisi pystyä muokkaamaan näitä yhdessä. Yksi tapa on se, että lähetellään sähköpostilla edestakaisin ja versiohallinta katkeaa ja niin edespäin. Mutta useilla organisaatioilla on kuitenkin ainakin Office 365 käytössä Office-lisenssejä, niin monesti on olemassa myös OneDrive, mutta sitä ei ole ehkä otettu käyttöön. OneDrive on tämmöinen henkilökohtainen, millä voidaan jakaa dokumentteja. Se on vähän niin kuin oma henkilökohtainen verkkolevy, mihin saadaan erilaisia tiedostoja ja sitten ne saadaan sieltä jaettua eteenpäin. Ja mä tuossa käynnistelin OneDriven, odotellaan hetken aikaa, niin se käynnistyy. Nyt tämä pyytää konfiguroimaan tämän OneDriven. Minä annan tänne mun tunnukset ja kirjaudun sisään. Eli ihan sähköpostiosoitteella, ja koska mä oon samalla osoitteella koneessa kiinni, niin se todennäköisesti osaa sen sinne luoda automaattisesti ja kirjautuu sisään. Sitten tämä kertoo, että tiedostot tallentuu tuommoiseen paikkaan, se on ihan ok. Mulla annetaan mennä. Sitten tässä on muutama tämmöinen demovideo, voidaan jakaa ja niin edespäin. Kolme eri tilaa, eli jos on pelkästään pilvessä tiedosto, niin se on tämmöinen kuva. Jos on täällä saatavilla, niin sitten me voidaan, on tommonen, ja sitten jos me halutaan se, että se on aina meidän laitteella, niin me voidaan valita semmoinen oikealla napilla ja pidä aina tässä laitteessa, niin silloin se on aina synkässä ja voidaan se sitten käyttää missä tahansa. Mutta näin, nyt meillä on OneDrive käytössä yksinkertaista. Helppoa, nopeaa ja vaikka. Hyvin helposti. Joo, se onnistui yllättävän hienosti. Sitten meillä on tämä jaettava dokumentti, niin mä vaan heitän nyt tämän tänne OneDrive-kansioon. Ja mitä tämä tekee, niin sehän alkaa heti synkronoimaan sitä tuonne pilveen. Tämä oli aika pieni dokumentti, niin se on nyt jo valmis, eli se on pilvessä saatavilla. Ja nyt siellä Janne jo odottelee kovasti, että milloin Niin, milloin sä Tomi jaat sen tärkeän dokumentin mulle, että mäkin pääsen näkemään, että mitä sä oot puuhastellut? Mä menin tänne OneDriveen nyt, eli mulla on OneDrive valittuna täällä dokumentinhallinnassa. Otetaan täältä, missä meillä on OneDrive valittuna. Demo-efekti. Se ei ole ehkä vielä kerennyt syntyä sinne. Katsotaanpa sitten. Niin. Sammutapas vielä edes avaa uudestaan, niin katsotaan, että rupeaisikohan meillä näkymään siellä. Koska kyllä sen aika nopeasti pitäisi kyllä tulla siihen. Katsopas vielä uudestaan. Joo, tänne pitäisi tulla tänne valikkoon OneDrive, mutta ei ole vielä syntynyt. Joo. No, kai tässä hetken aikaa, että sinne ilmaantuu. Joo, se on täällä kauhean hienosti uploaded, näkyy täällä. Täältä kautta me päästään suoraan tähän OneDrive-näkymään, eli tänne tulee ihan samalla lailla OneDrive-valikkoja. Jaa, mutta täältä pienestä pilvenkuvakkeesta alakulmasta, niin me päästään tekemään ne jakamistoiminnot tähän hätään. Eli normaalisti sen pitäisi tuosta hiiren oikean napin takaa se jaa pitäisi löytyä, mutta nyt, jotta saadaan homma etenemään, että tässä ollaan vähän kiireesti etenemässä, niin nyt saatiin totakin kautta sitten myöskin tämä ihan täysin sama ikkuna auki. Joo, eli jaan tästä nyt hienosti ja valitsen tämän specific people, eli tietyt henkilöt, jolloin mä voin määritellä siihen suoraan, että mihin sähköpostiosoitteeseen se lähtee, eikä sillä tavalla, että esimerkiksi mä annan samalla koko, enhän mä itselle tätä jakanossa kuin Jannelle. Joo, ja tämähän on hyvin tärkeä juttu, että otetaan se tietyt henkilöt sieltä, jotta vain se henkilö, kenen se kuuluukin saada auki, pääsee siihen tiedostoon käsiksi. Noin. Ei, sinne heilahti. No niin, katsotaanpas. Mä täällä kovasti odottelen, että... Ja mulla no tänne niin, näyttää täällä. Ilmestynyt tommonen ihmisen kuva, että se on jaettu jollekin, siitä pääsee jyvälle siitä. Joo, mutta hei, mullahan kuule tänne kolahti postia. Niin mä tosta oikeastaan voisin
melkein näyttää, että miten tämä homma näyttää täällä mun puolella. Joo, näytä ihan. Elikkä jaetaan tuosta pikkusen ruutua. Ja taas tuo sähköposti tuohon näkyviin. Elikkä Tomi laittoi mulle sen kutsun siihen tiedostoon. Mulle tuli siihen sähköpostilla kutsu. Klikkasin tuosta auki ja nähden, että no niin, sieltä se dokumentti on tullut. Jaettava dokumentti ja mä sen tuosta avaan. Ja annetaan siihen vielä. Eipä se oleta antamaan mitään tietoja tässä vaiheessa. Ja no niin, sieltähän se tosi tärkeä dokumentti näyttäisikin sitten ilmaantuvan. Ja tosiaan mä myöskin huomaan, että Tomi on myöskin täällä tällä hetkellä. Kirjoitapas Tomi sinne vaikka jotakin. Joo, kyllä, joo, Tomi on myöskin täällä paikalla. Elikkä varsin mainiosti siis saatiin hyvin nopeasti tiedostojakoon, eikä tarvinnut alkaa lähettämään sähköpostin liitetiedostona jotain tiedostoa mulle, mitä mä sitten muokkaan ja lähetän sulle Tomi takaisin sen tiedoston taas jälleen muokattavaksi. Eli se yksi tiedosto, mitä nyt kumpikin pystyy muokkaamaan yhdessä samaan aikaan. Jep, ja sitten tuossa on se hieno se, että meillä pysyy koko ajan se yksi kopio siitä tiedostosta, jolloin meillä ei sen erilaisia versioita ja niin edespäin. Mutta tuossa vielä näytölle pari pointtia, että muista, keskustelkaa yhdessä, miten jaatte dokumentit, mitä dokumentteja jaatte. Eli vähän laajemminkin ehkä organisaatiossa, että hei, meillä on nyt tuommoisia etätyöntekijöitä, miten me jaetaan ne. Koska OneDrive on kuitenkin, jos sä OneDrivella jaat, niin se on vain sinun OneDriveista jaettu ja vaan sinä pystyt lisäämään sinne esimerkiksi uusia henkilöitä, jos tekee sen tuolla tietyt ihmiset tavalla. Ja, mutta se on kuitenkin oikeampi tapa, koska silloin me ei riskeerata tietoturvaa siinä, että me tiedetään tasan tarkkaan, kenelle se dokumentti on jaettu. Että ei nyt lähdetä poikkeustilanteessakaan romuttamaan tietoturvaa. Mutta tässä tämä meidän nopea OneDrive-päjäys, eli näin kirjaudut, näin siirrät tiedoston OneDriveen ja näin jaat sen eteenpäin ja miten siihen pääsee kiinni. Kiitoksia. Kiitos.